Milia on yksi Kreetan uudelleen syntyneistä kylistä. Sen historia ulottuu satojen vuosien taakse, ja jo kauan sitten autioiduttuaan se vähitellen raunioitui kokonaan, kunnes vuosikymmeniä sitten syntyi idea uudesta, mennyttä aikaa ja ekologista elämäntapaa kunnioittavasta kylästä. Milia nousi uudelleen kivikasoista asumuksiksi, joissa matkailijat voivat nyt kokea jotakin menneen elämän tunnelmasta. Verkkovirta, televisio, radio ja ilmastointi, kaikki nämä puuttuvat, mutta niiden tilalla on jotakin paljon arvokkaampaa. Milia on keskellä läntistä Kreetaa. Vaelluspolkuja risteilee vuorten rinteillä, rehevissä laaksoissa ja tiheissä metsiköissä. Kaikkialla ympäristössä on kuitenkin aistittavissa jotakin aivan erityistä. Hiljaisuutta, levollisuutta ja rauhaa. Päivän kääntyessä iltaan savut leijuvat kylän rinteillä. Omilta viljelmiltä ja karjapihoilta saaduista raaka-aineista valmistetaan perinteisiä kreetalaisia ruokia. Niiden parissa päivä saa hyvän päätöksen.